toimi täällä. Eikö? Mikä merkki se on? GFG. Tässä nää sähköt jotenkin. Tai sit se on liipaisemasta kiinni. Kattokaas nyt. Oota. Oli ammu. Oho. Oota, mä pistän kameran tähän. Oho, action kamera. Nyt ammut. Voi juku. Hei Toni, laitako mun lukko? Vähän vähän tärissä. Kokeile. Noin. Vittu mikä parkkoa. Kuoli jo kaikki. Kaikki kuoli jo. Loppuja. Mikut menee. Varo Eetu. Okei, en mä
lähtee, niin siitä sulta ehkä puuttuu täältä yksi palanen lähtee. Muovipalanen. Joka niinku... Viipasena sä jotenkin heittää. Sillä oli sama siinä. Mut sillä oli... Se voi ihan Ja se törrää. Valopommi. Oi pasku Sillä oli vaan silleen, että se eka ampu hetkenä ja käy sit yhtäkkiä alkoi mennä. Vitu lehmä! No ei rupea sotiin nyt. Mulla niin jossain. No. Mikä se liikki oli? No, en mä sitä kerro enempää. Alkaa vaan huussissa ihan rauhassa. Oliko Eetu? Vesa! Osuin johon. Eetu. Eetuun ainakin. Mitä? Eiks Toni muka osu? En tiedä kai. Osuuko se suhun silti? Pitäisikö me mennä taas vaan korsuun? Ei. Melkein vois luovuttaa, tää on ihan perseestä. Niin